No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jon Oluks ja tervetuloa uuden video pariin. Tää video on YouTube vlog 59. Yes! Melkein tavoite saavutettu taas. Juu, tänään ollaan saavutettu 2 tavoitetta jo. Joo. Huhu. On ollut muuten urakka tehdä näitä. Huomenna en tee varmaan näitä, mutta huomenna on vaan ehkä tavoitteena, vaan ehkä 80. Tässä on se on vähän hajonnut. Tässä on Robinin ensimmäinen levy, mikä siinä on tullut. Sen nimi on Koodi. Jos ette ole katsonut niitä mun ystäväpäivä videoita, mitä tässä myöhäisellä keväällä tuli ystäväpäivän jälkeen. Tuli, mutta ensi vuonna tulee, silloin kun ystäväpäivä on, niin silloin tulee videoita, kun mä kuvaan nykyään kaikki videot kännykällä. Joo, mä sain tää ilmatteeks Kämpikseltä. Tää olis maksanut 6,95, mutta tää on ollut ilmanen kuulemma. En tiedä miksi tässä on sinne hintalappu, jos tää on ollut ilmanen. Biisit on Bronzi de Allier, räjäytät mun pään. Hiljainen tyttö, faija, skitso, odan aurinko, ei tarvi esittää huuta, huominen saa odottaa, saappaat ihan helmi. Siinä on ensimmäisen levyn biisi, mutta en mä tee tällä mitään, kun en mä enää edes kuuntele levyjä. Mä kuuntelen nykyään kaikki levyt Spotifysta. Sieltä on kaikki yksinkertainen ja helppo. Että joo. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro.